Nostalgiapärinät. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Nostalgiapärinät podcastin pariin. Mun nimi on Joonas Eero, kanssani Anni Korpela. Tätä ohjelmaa teille juontaa. Erittäin mukavaa, että olette täällä. Anni, kerropa nopea läpileikkausta, mitä me tehdään ja mitä me tehdään ennen kaikkea tänään. No tänään me puhutaan vähän lastenohjelmista ja otetaan semmoinen näkökulma, että mietitään näitä nostalgisia asioita. Ja mikä on nostalgia? No niin, Anni, minkälaisia lastenohjelmia sä oot itse kattonut? Mistä tulee semmoinen erityisen nostalginen fiilis? No mä katson tosi paljon prätkähiiriä. Prätkähiirejä? Joo. Eikö se ottanut yhtään sun psyykkeen päälle pienenä? No ei, mun mielestä se vaan kehitti mun luovuutta. Että kyllä siellä oli niinku, haukuttiin tyyppejä, mutta ei se ollut vaan silleen tyhmä, vaan siellä oli silleen oikeasti luovia ratkaisuja. Toi kertoo susta kyllä ihmisen todella paljon. Mutta kyllä mä katsoin jotain Pokemoniakin ja tämmöistä. Digimon, se suomidupattu. Okei, no mun mielestä mä en ikinä Digimoniin kyllä sillä niinku hurahtanut, että kyllä se oli mulle ihan niinku pirkkaversio Pokemonista kyllä aina. Että se on niinku, ja siihen tietysti kaikki pelit ja vaatteet ja lelut ja kaikki kylkeen, niin kyllä Pokemonia ja kortit tietysti kanssa, niin Pokemonia kulutin kyllä niinku joka ikisessä sen niinku mahdollisessa muodossa vaan mitä niinku oli. Mitä muuta sä oot kattonut? No Pikku Kakkosessa oli paljon erittäin hyviä ohjelmia aikanaan, mutta erityisesti sitten semmoiset yksittäiset ohjelmat, mitkä mun mieleen on enemmän jäänyt, niin ne on sitten ehkä tullut sitten enemmän sieltä niinku Galaksin puolelta. Ja sitten niinku tuli, ja kun eikö Pikku Kakkonen vähän niinku periaatteessa alle kouluikäisille, niin sitten kun hypätään sinne koulun penkille, niin sit sä oot niinku Galaksin kohderyhmä, eikö vaan? No erityisesti tää niinku Bofori, tää agenttidraama jopa, no sun pitäisi tutustua. Sä oot jäänyt paljon paitsi, jos sä oot kattonut Boforia pienellä, mutta Bofori, siinä oli muistaakseni näitä ihan tavanomaisia niinku Pikku Kakkosen naama just Ville Mononen, joka juonsi kaiken näköisiä näitä erillisiä ohjelmia, joita siellä oli näytteli jotain agenttia. Ja siinä oli ehkä just semmoinen ihan sopiva ripaus semmoista pientä niin kuin jännitystä, että se ei niinku, mä olin hyvin herkkä lapsi, kotiin vaan terveisiä, että ei varmasti ollut aina helppoa, mutta se oli niinku just niinku semmoinen sopiva, että mäkin niinku kestin sen. Joo, mä itse katoin ehkä maksukanavia enemmän. Että meillä oli niin espoolainen lapsi. Espoo juttu, että meillä oli Disney Channel ja oli Juniori. Joo, no oli kyllä toisaalta meilläkin. Että mä en niinku hirveästi viihtynyt siellä Galaksin puolella, kun mulla oli räiskintää tuolla maksullisten. Aivan, mutta toi oli itse asiassa hyvä toi Disney-juttu, minkä otit, koska kyllä niinku, jos vielä yksittäisestä ohjelmasta voi puhua, meilläkin kuitenkin oli jotain Disney-kanavia jossain digiboksissa kotona. Niin no kyllä sä varmaan Phineas ja Ferbin tiedät. Muistan, niin joo. sitä joka ikinen aamu ennen kouluun lähtöä, sitä tuli sieltä joltain 3 eri kanavalta, ja pikkuvelen kanssa katsottiin ihan silmät pyöreät. Tää on siistiä. Tää on se juttu. Joo, mä haluan olla isona. Ensi kesä tulee ole crazy. No näinkin voisi sanoa, mutta joo, kyllä niinku, se on ollut ehkä se Ylen anti ja sitten siihen mitä se Disney on voinut heittää siihen niinku kylkeen on ollut ehkä se, mikä vie mut eniten lapsuuteen, että mä en sit näitä ehkä MTV Junioreita, jos muistat tämän kanavan, niin mä en ehkä sitä niin kuluttanut. Oliko se sulle sitten? Se oli mulle semmoinen. Mä muistan semmoisen kuin Code Lyoko. No joo, kyllä mä sen kanssa muistan. Joo. Mutta siis tiedätkö, ne on kaikki YouTubessa. Onko oikeasti? On. Ja mä oon silleen nostalgiapärinöissäni kattonut niitä yhteen. Toihan haisee kyllä vähän piratismilta. Ei kerrota sitä. Niin, mutta toki eihän se niitä. Oletan ainakin, että sä et ole itse niitä. En ole itse laittanut. Joo. Nostalgiapärinät. Minkälainen on hyvä lastenohjelma, mitä niiden tekemiseen vaaditaan, mitä vaaditaan hyvältä lastenohjelmien tekijältä ja kenties jopa juontajalta. Mä luulen, että niihin on erittäin hyvä tyyppi vastaava meidän arvoisa vieras tänään, eli Jyrki Laaksonen, joka tunnetaan myöskin Pikku Kakkosen Jyrkinä. Tervetuloa, Jyrki. Kiitoksia. Hauska tulla lähetykseen. Joo, voisit sä totta kai meidän ikäisille, me ollaan niin 2000-luvun lapsia, niin teikäläinen ei ihan liikaa esittelyä kaipaa, mutta kerro nyt vähän vielä mestari omin sanoi itse, että miten itseäsi kuvailisit, minkälainen tyyppi olet, mitä teet? No, tekisi mieli sanoa, että 2 pojan isä
aviomies ja vuodesta, olisiko se nyt sitten 94 mä taisin tulla jo ja 95 olin ensimmäisen kerran ruudussa juontamassa ja siitä sitten olen jotenkin jäänyt tänne ja tuntuu, että on kuin pihkatappi eikä lähde täältä mihinkään. Eli mitäs mulla nyt on vuosia, 31 vuotta tehnyt näitä lastenohjelmia ja mulla on oikeastaan semmoinen näkemys, että mä oon tullut juontamaan ja oon sitten toimittanut, oon käsikirjoittanut, oon ohjannut ja on tänä päivänä täällä tuottajapuolella. Eli on vähän niin kuin näkemystä kameran edestä ja takaa ja sitten tietenkin aika lailla tämä, jos ajatellaan niin kuin mitä televisiossa on tapahtunut 30 vuoden aikana, niin siitäkin jotain sellaisia muistijälkiä. Niin, ja ei sovi tietysti unohtaa myöskään salibändin maajoukkueen uraa. Tämä nostetaan aina esiin. No, se oli silloin, kun opiskelemaan joskus meni, niin se jotenkin liittyi tuohon yliopisto-opiskeluun, että kun sinne mennään, niin lyötiin sählymailla käteen ja siihen on vaikuttanut oikeastaan kaikkein eniten nimenomaan juuri tämä, että joskus nuorena pelasi jääkiekkoa ja sitten kun lopetti sen, niin toi salibändi oli aika helppoa, mutta kiitos Joonas, kun tämä mainitsit. Voin sanoa, että olen edelleen hallitseva Euroopan mestari. Aivan, joo. Aivan, joo. Niin, että sulla on ollut tosi pitkä ura tuolla lastenohjelmien parissa, niin miten sä oot huomannut, että tämä tekeminen on muuttanut lastenohjelmia? Nyt niin kuin mä sanoin, että jos mä niin kuin peilaisin 30 vuoteen, niin voi sanoa, että silloin kun mä tulin tähän mukaan, niin ensinnäkin mä tulin ihan juontamaan ja ajatus oli, että olen siinä yhden kesän. Että mun tausta oli juuri se, että tänne etsittiin yhdeksi kesäksi juontajaa tämmöiseen palloilumaanantaihin ja hakukriteeri oli se, että kaveri, joka niin kuin vähän osaa erilaisia palloilulajeja. Ja mä ajattelin, että mä tuun vaan käymään. Niin jos mä mietin sitä vuotta 1994-1995, että mullakin oli joku Ericssonin puhelin ja mulla oli vielä, mä muistan kun mä tulin opiskelemaan, mulla oli lankapuhelin. Että siitä voi alkaa niinku miettimään, millainen se maailma oli. Ja televisio oli hyvin niinku yksisuuntainen lineaarinen televisio. Meillä oli muistaakseni Pikkuakkosessa 3 lähetyspäivää. Siis tuli illan Pikkuakkonen, joka kesti puoli tuntia. Tänä päivänä meillä on aikamoiset mahdollisuudet niin olla yhteydessä somen kautta joka paikkaan. Ja sitten jos ajattelee televisiota, niin on se nyt ihan pikkusen muuttunut siitä, kun ajatellaan kaikkea suoratoistopalvelua sun muuta. Meillä on siis, joka päivä tulee Pikkukakkonen aamuisin, se tulee iltaisin, se tulee viikonloppuisin. Onko sitä niin kuin ohjelma-aikaa meillä viikoittain 21 tuntia, joka on ihan valtava määrä, josta meidän pitäisi tehdä prosentuaalisesti ehkä itse se 30% joka viikko. Niin kyllä se tarkoittaa aika isoa määrää. Mutta toi on niin valtava kysymys, että jos me ruvettaisiin miettimään sitä, mitä tässä on tapahtunut 30 vuodessa, teknisesti ihan kauheasti, mutta siis loppujen lopuksi lapsethan on aika samanlaisia. Tosi varmaan toi some ja toi tuommoinen globaali ajattelu on tuonut niille kanssa ne samat haasteet, mitä meille aikuisillekin. Et jos ajatellaan, että tulee tuommoista kakofonista niin kuin informaatiotulvaa joka päivä, josta pitäisi oikeasti yrittää niin kuin miettiä, että mikä on oikeaa ja väärää, niin kyllä siinä vanhemmilla on iso tehtävä, että jollain tavalla säännöstelee sitä median määrää. Mutta siis televisio on muuttunut valtavasti. Ja mä muistan, että 10 vuotta sitten jo mietittiin, että onko televisiolla mitään tulevaisuutta, kun internetti tuli oikein sillä, että nyt tulee nettiä sitä ja tätä. Ja tänä päivänä kumminkin nuo suoratoistopalveluthan alkaa ottaa oman niin kuin tavallaan ison ruutussa siinä, koska me tehdään ja taistellaan ihan samoista ohjelmista periaatteessa. Jos me ajatellaan kansainvälisiä lastenohjelmia, niin sama foorumi, missä me käydään ja yritetään poimia sieltä ne meidän arvojen mukaiset. Mutta sitten taas tavallaan se meidän oma ohjelmistus on muu, niin siinähän me voidaan, ja me ollaan mun mielestä ihan ylivertaisia Suomessa, että mitä me tuotetaan sitä omaa sisältöä, että meillä on niin tarkat ne arvot ja meillä on oikeastaan aikamoinen seula siinä, että mitä me päästetään tuonne eetteriin. Joo. Mutta hei, kysykää. Tämä oli valtava kysymys. No joo, vastaus oli äärimmäisen hyvä. Ja valtava. Erittäin hyvä. Ja niin kuin mä tuossa vähän välillisesti otinkin jo tuossa yhdessä vaiheessa kiinni, niin että sä oot meidän ikäisille tyypeille ihan valtava iso hahmo
hahmo, mutta minkälaiseksi sä itse näkisit sun kädenjäljen Pikku Kakkosessa tämän kaiken kaikkiaan 30 vuoden aikana? Se on niinku hassua, kun aina puhutaan, että kiitos vaan, että jos on jättänyt sellaisen muistijäljen teihin, mutta sitten taas toisaalta niin Pikku Kakkosen juontajathan on hyvin paljon niinku omia itsiänsä, että mä olen tällainen samanlainen kaveri myös vapaa-ajalla. No ehkä mä oon vapaa-ajalla vielä vähän enemmän tulinen ja niin kuin kuvastaa sitä, että mun lempinimin salibändissä oli Jyrä, niin se kertoo myös tavallaan vähän siitä, että millainen mä oon niin kuin kentän ulkopuolella. Mutta siis ruudussa me ollaan aika lailla sitä, mitä me ollaan muutenkin. Et meillä ei ole niin kuin rakennettu sellaisia rooleja, niin kuin näyttämörooleja tai elokuvarooleja tai muuta. Et siinä mielessä me saadaan kulkea aika rauhassa tuolla ulkona. Et ei me saada niinku ihan kauheita saisseja niskaan. Enemmän me saadaan sitä niinku sillain isossa kuvassa, jos Yleisradio niinku töppäilee, niin sehän valuu kaikille. Mutta jos mä ajattelen omaa semmoista julkista kuvaa, niin kyllä mä oon aika kiitollinen kaikelle sille muulle medialle, joka on niinku kyllä aika silkkihanskoja muakin on kohdeltu, koska kyllä meillä on ne ihan samat virheet kuin kaikilla muillakin ihmisillä ja meillä on omat elämämme, missä tapahtuu ties mitä, mutta ehkä siinä on joku sellainen, että ihmiset tietenkin ymmärtää myös, että meillä on se jonkinlainen julkisuuskuva, mikä pitää, miten mä sanon sitä, pitää puhtaana myös, jos ajatellaan, niin kuin, että mitä me tehdään, mutta en mä nyt ole tässä sanomassa, että on joku ihmeellinen likainen kaappi, mistä löytyy jotain, mutta siis, että me ollaan ihan tavallisia ihmisiä. Siis se on ehkä se asia, että ei se nyt mua on muuttanut muuten kuin, että mä oon monessa haastattelussa sanonut, että silloin vielä ennen kuin niinku periaatteessa oli näissä hommissa, niin ei ehkä ajatellut silloin niin kokoavasti, että käveli päin punaisia tai jotain. Sen jälkeen, kun mulle, mä muistan, kun mä tulin hommiin, niin mun pomo sanoi, että muista yksi asia, että ei me kauan, kun sut tunnistetaan. Eli sun täytyy miettiä, mitä sä teet. Ja sitten se oli se ensimmäinen asia, mitä mä mietin, että okei, no ehkä mun pitää miettiä, kun mä kaupungilla meen, että mä en maltan seistä liikennevaloissa. Ja se on ollut niitä ensimmäisiä asioita, että mitä mä tavallaan huomasin, että mä aloin tekemään sen julkisuuskuvan tavallaan takia, mutta eihän meidän nyt, kyllä mä vietän viikonloppuja ja kyllä mä pystyn menemään juhlimaan ulos, että ilman, että joku tulee ottaa kuvia ja julkaise niitä. Että ei se nyt mua hirveästi ole muuttanut kyllä. Ainakaan semmoinen tunne mulla. Joo, tuo oli itse asiassa erinomainen tuo haastattelu. Tämmöinen haastattelu susta luettiin, missä tämä sama punaisia päin kävelyesimerkki annoit. Se on loistava. Joo, ja siis varmaan muitakin, mutta se oli se ihan ensimmäinen. Joo. Onko tämä sellainen oppi, mitä olet tavallaan antanut myös itseäsi nuoremmille Pikku Kakkosessa mukana oleville tyypeille? No joo, kyllä me sanotaan tänä päivänä, kun oikeastaan silloin kun mä oon tullut, niin eihän, niin kuin mä just sanoin, että kun ei ollut sitä sosiaalista mediaa, että sitä semmoista reaaliaikaista tekemistä ei voitu laittaa mihinkään. Ja jos sä sait kuvan, niin eihän sulla ole oikein alustaa, mihin mä tämän laitan, mihin mä tämän jaan, laitaks mä tämän johonkin lehteen, joka punnitsee. Mutta tänä päivänä, kun kaikilla on ne puhelimet ja on ne sosiaalisen median alusta, että sä voit jakaa kaiken, niin tänä päivänä se on vielä isompi asia, että mun mielestä, että nämä nuoremmat juontajat, niin täytyy oikeasti miettiä, missä ne on ja mitä ne tekee, koska ne voi olla saman tien jossain kuvattuna ja julkaistuna. Että silloin kun me tultiin 30 vuotta sitten, niin oli se Eriksson ja sillä sai ne kuvat ja oli se matopeli, että siinäpä ne sitten olikin. Mutta kyllä me on pakko sanoa, että kannattaa miettiä. Ja toki meillä on todella semmoinen, että jos sä törttöilyt, niin sä kumminkin edustat Pikku Kakkosta, niin kyllä me sitten sanotaan kiitos ja näkemiin, jos se menee yli sen arvomaailman, mitä täällä on. Että. Joo. Mutta en voi sanoa, että en tiedä, onko ketään koskaan siltä kantilta laitettu pois. Että kyllä tänne, jotka on tullut, niin on ymmärtänyt sen asian aika hyvin. Joo, no sä otit jo kiinni vähän siihen, että miten ehkä Pikku Kakkonen on saattanut
muuttaa sua, mutta miten sitten tuo itse lastenohjelmien teko, onko se sisältö muuttunut tässä 30 vuoden aikana, mikä taustoilla on erilaista? Ollaan vähän tätä. Joo, siis varmaan sisällöt on, mitäs mä nyt tämän sanoisin, että varmaan perussisällöt on ihan samat ja pikkuakkonen oikeastaan niin kuin semmoisessa pienemmässä kuvassa kaikki se sisältö, mitä niin kuin televisiosta niin kuin Yleisradiossa ylipäätänsä tulee. Et mehän yritetään niin kuin aika laajasti siitä sisältöä niin kuin lähteä liikunnasta ja on draamaa ja on ihmissuhdejuttuja muutenkin ja on mitä tahansa siis, mutta että me yritetään niin kuin saada se hyvin laajasti ja kattavasti, että se ei ole varmaan muuttunut mihinkään. Mutta ehkä se alustojen määrä ja toki niin kuin tekotavat ja tekniikka ja digitalisoiminen ja siis sehän on niin kuin tavallaan kaikki vaikuttanut jotenkin siihen niin kuin sisällön määrään ja sun muuhun ja kaikki pitää tehdä mun mielestä paljon nopeammin, tosi jälkityötkin on nopeutunut, että voitte vaan kuvitella silloin, kun aikoinaan käytiin kuvaa joku sarja ja sitten mentiin tuonne leikkausyksikköön ja se oli tuumainen nauha, niin kun se leikkaaja kysyi, että leikkaanko mä tämän pätkän tästä oikeasti pois saksilla, niin sitä ei enää niin kuin palautettu siihen. Et se oli aina niin kuin hyvin se, siis niin kuin, tää ajatteli 30 vuotta vaan. Ja silloin vielä tehtiin sitä, että nauhaa leikattiin ja teipattiin yhteen ja sitten se oli siinä. Ja jos sä olitkin eri mieltä, ei hemmetti, että se oli parempi, niin se oli jo, se meni jo. Että ei siihen. Ja sitten tietenkin jotenkin me on se silloinkin ollut mun mielestä, kun me tultiin, että meillä oli niin kuin hyvin tarkkaan seurattiin aikaa ja aikalaisuutta, että mitä sisällöllisiä asioita pitää nostaa, mutta niin kuin varmaan ymmärrätte, miten tämä maailma on myös tässä 30 vuodessa muuttunut. Et mä, niin kun, silloin kun mä tulen, mä muistan, me leikittiin kaiken maailman inkkarileikkejä ja N-sanaakin vielä, niin kun mä muistan, että ihan porukka täällä käytti, että ja nyt kun me ollaan semmoisessa niin kun maailmassa, että kyllä tosi tarkkaa täytyy niin kun ottaa niin kuin kaikkien sisältöjen niin kuin taustat niin monesta kantista läpi, ettei niin kuin tee väärin asioita. Mä voin esimerkiksi sanoa, että kun mä nyt tuossa tuotin viime jouluna joulupukin kuumaa linjaa ja mietittiin sitten, kun alettiin koristelemaan joulukuusta siinä, niin jotenkin se tuntuu ihan luontevalta laittaa sinne kaikkia niitä joulukoristeita. Ja sitten sinne meni enkelikin, tämmöinen paperinen enkeli. Ja kunnes joku tuli mulle sanoa, että onko toi vielä tänä päivänä korrektia, että eikö toi enkeli edusta jotain. Ja mä sanoin ihan suoraan, että nyt mun on pakko löydä niin kuin aikalisä, että mä en osaa sanoa. Että mun on pakko kysyä ihmisiltä. Ja kyllä siihen vaan liittyy sit niin kuin semmoisia näkemyksiä, että ei se enkeli sinne enää mennytkään. Että joku näkee, että sen paikka ei enää tämmöisessä niin kuin joulunvietossa omalla tavallaan, mutta eli siis sisältöjä pitää katsoa niin monesta eri kantista ja toki sitten pitää myös muistaa, että pitää myös palvella, että kyllä meillä, niin kuin jos ajattelee, että me tavallaan otetaan huomioon suomen, ruotsi ja romanikielet ja me huomioidaan vähemmistöryhmät, me tehdään hyvin paljon esimerkiksi viittomakielellä juttuja, tehdään paljon yhteistyötä noiden erityisvarhaiskasvattajien kanssa, jotta me jotenkin niin kuin oltaisiin koko ajan siinä oikeassa aiheessa. Ja se on niin valtava se kokonaispalvelu, missä kaikessa me yritetään olla mukana. Että joo, en mä tiedä vastasinko mä siihen, mutta siis sisällöllisesti toki ja sisällöt, ne on niin kuin se sipuli on sama, mutta se... No, mikäs on sulle ollut lastenohjelmien tekemisessä antoisinta? Kauhean klisee sanoa, että sillä on jonkunlainen merkitys. Siis onhan se niin kuin te tiedätte, että kun aina ne jutut valmistuu, niin niissä on semmoinen oma hauska kaarensa, että mitä kaikkea siitä ideoinnista ja siitä toteutuksesta siihen viimeisen jälkitöön, ja sitten kun se ohjelma tulee valmiiksi ja sitten se julkaistaan ja joku feedback siitä tulee, niin onhan siinä jotain semmoista ihmeellistä noin kutkuttavaa ja sitten tietenkin hyvin paljonhan niihin saa itse vaikuttaa.
Ja sitten lastenohjelmissa, kun niissä on niin pitkä se tavallaan se häntä, että me puhutaan, että meillä saattaa olla ohjelmia, jotka on tuossa 20-30 vuottakin niin kuin periaatteessa pyörii julkaisussa. Ja sehän on hyvin poikkeuksellista siinä mielessä, että jos ajattelee jotain muita ohjelmia, niin yleensä niissä ei ole sellaisia niin kuin tekijänoikeuksia, että niitä voidaan noin kauan pitää siellä. Mutta että sillä on hyvin pitkä häntä ja että voi oikeasti vaikuttaa. Ja onhan tämä nyt ihan pirun mielenkiintoista siinä mielessä, että niin kuin tapaa koko ajan ihan uusia ihmisiä ja ihan pääsee uusiin paikkoihin. Mutta toki sitten tässä on se toinen puoli on sellainen, että kyllä siinä niinku joutuu aina niinku monta kertaa punnitsemaan sen oman osaamisensa ja onko nyt niinku valinnut oikeat asiat ja sitten kun se palaute tulee, niin ei se nyt aina pelkkää klooria, että kyllä sieltä tulee välillä niinku, tulee päipläsiä ja ymmärtää, että jotain oli jäänyt, että tulee tehtyä niinku välillä vääriäkin päätöksiä, mutta päivääkään en vaihtaisi rehellisesti pois. Että ei ole sellaista, mä niin kuin voin sanoa, että ei ole kyllä sellaista päivää ollut, että olisi vaikea tulla töihin. Että kyllä se työyhteisö on tietenkin tänä päivänä niin kuin tosi tärkeä, että meillä on iso porukka. Tämä on hyvin omavarainen tämä lastenohjelmien toimitus, että meillä on täällä hyvin paljon niin kuin voidaan tehdä ihan sisäisesti omia juttuja. Eli on periaatteessa on toimittajia, käsikirjoittajia, on musiikin tekijöitä. On graafikoita, on koodareita, leikkaajia, muusikoita, niin ja sitten kaikki teki tämä tämmöinen, nämä tuottajat ja sun muut päälliköt, että siinä on aina jotain semmoista synergiaa tietenkin enemmänkin kuin ehkä tavallisessa, että kun aletaan tekemään jotain, mutta toki sitten työkaverithan on tosi tärkeitä, että nämä on kyllä hyviä tyyppejä, en mä voi muuta kuin kehua niitä. Ja sitten onhan tuo kohderyhmä ja on se aivan mahtavaa, kun meet mihin tahansa ja sitten joku semmoinen 3-4-vuotias, sä näet, että nyt se tunnistaa ja se sieltä taapertaa kysymään sulta, että missä se Neponen on, niin se on ihana kertoa sitten, että missä satumetsässä se Neponen milloinkin on, että tulee vaan se semmoinen tunne, että kun se on niin välitöntä ja suoraan se palaute tuolla tavalla, niin tietää, että okei, jotain on tehnyt ja se on osunut johonkin, että se on niinku että eihän se tarvi olla, että jos sä teet jonkun jutun, ei sen tarvi niinku tuhansia tai satoja tuhansia ihmisiä saada muuttamaan mieltä. Kun se riittää esimerkiksi jossain luistelukoulussa, että se yksi lapsi kirjoittaa, että mä opin luistelemaan teidän luistelukoulun avulla, niin se on niinku mahtava tunne. No varmasti näin. Joo. Ei muuten malta olla kysymättä tuosta Neposesta, kun nyt tuli puheeksi, että miten se... Mä odotin tätä. Joo, miten tämä Neponen tuli sun kylkeen, koska Jyrki ja Neponen on vähän niin kuin Batman ja Robin tai Timo ja Bumba, no niinpä. Niin. Mistä tämä Neponen sai oikein alkunsa? Joo, tuo Batman mikä olkaan, niin me puhutaan aina, että me ollaan semmoinen hyvin eriskummallinen niin kuin yksinhuoltaja pari. Että vähän erikoinen setä ja vähän erikoinen pupu, mutta se oli varmaan sillä, että mähän olin ollut jo varmaan sen 5 vuotta niin kuin juontamassa ja silloin oli tosi vähän juontopäiviä ja toi mun kollega Anu, joka on täällä töissä, joka on meidän periaatteessa tollainen niin kuin pikkukakkosen, se vastaa kaikesta siitä sisällöstä, mitä periaatteessa tuolta pikkukakkosen juonnosta menee ulos. Että se on tämmöinen niin kuin, se on pirun tärkeä homma. Ja Anu on semmoinen käsinukketaiteilija ja sitten se keksi, että hän haluaa jonkun käsinuken. Mä muistan, me oltiin semmoisissa koulutuksissa. Meillä tuli ihan tuolta Amerikasta semmoinen käsinukke-kouluttaja ja meitä oli semmoinen ryhmä, jotka oli kiinnostunut nukeista. Ja sen jälkeen Anu sitten niin kuin päätti, että hän haluaa luoda nukeja ja sitten se oli yhteydessä semmoiseen nukentekijään ja en mäkään silloin tiennyt vielä mikä nukke sieltä tulee. Ja ihan ensimmäisen kerran, se taisi olla joku pääsiäinen vuonna 2000 tai jotain tällaista, niin se tuli semmoisen yhden meidän nuoren juontajan päivään. Se oli joku pääsiäisjuonto tai jotain vastaavaa, missä se pupu sopi siihen pääsiäispäivään. Mutta se oli muistaakseni yhdessä lähetyksessä ja sitten ruvettiin miettimään, että no mikäs tämä juttu nyt voisi olla sitten vähän pidemmässä kaaressa. Ja sitten loppujen lopuksi kävi sillä, että
ohjelmassa tehtiin tämmöinen juttu, että mä kerroin, että mulle on tulossa uusi juontokaveri ja se tulee tuolla linja-autolla Tampereen keskustaan silloin ja silloin. Ja oli juontopäivä, mä siis juonsin sen näin ja mä sanoin, että nyt mennään sitä vastaan, että se tulee kohta asemalle ja me seistään sitten kameran kanssa siinä linja-autoasemalle ja odotellaan, että bussi tulee. No bussista tulee porukka pois, mutta kukaan ei tule siihen mun luokse ja sitten ihmetellään, että mitäs hemmettiä, että eikö tänne pitänyt jonkun tulla, niin sitten se bussikuski sanokseen, että joo, yksi semmoinen pitkäkorvainen jäi tuossa edellisellä pysäkillä ja sitten me ruvettiin katselemaan, että no mihin se nyt on voinut mennä ja silloin vielä niin tuo Ratinan se tavallaan se urheilukenttä, missä on se jalkapallokenttä, niin se näkyi siitä, niin kuin siitä linja-autoasemalta ja siellä ihan keskellä sitten sitä jalkapallokenttää siellä aloituspisteessä oli sellainen pieni möykky, joka puputti ruohoa suuhunsa ja jotenkin me mietittiin, että toi muuten täytyy olla se tyyppi. Toi on niin erikoinen, että on pitkät korvat. Siitä se lähti. Ja Neponenhan ei puhunut aluksi mitään muuta kuin, että moi ja hei. Ja nyt ollaan tilanteessa, että se puhuu enemmän kuin oikeastaan kukaan tällä maapallolla. Joo, ikuinen tuommoinen 4-5-vuotias. Aivan mahtava tyyppi. Kyllä mä tässä jo monta kertaa sanonut, että eiköhän nämä mun juonot ole tehty, mutta kyllä se voi olla sellainen juttu, että ton Neposen kanssa me mennään siihen päivään asti, kun mäkin saan tästä sitten hyvillä mielin siirtyä eläkkeelle joku päivä, niin kyllä meillä varmaan semmoinen suhde on. Se on vaan niin kuin mä tuossa sanoin, että se on vähän vaikea tällä hetkellä, koska meidän kummallakin on niin kuin oma ruutumme täällä aika sellainen, että me tehdään tosi paljon ja sitten meidän on aika vaikea enää niin kuin löytää semmoista yhteistä aikaa, että 1,5 vuotta sitten meillä oli kuukausi ja sitten me tehtiin se Jyrki ja Neposen tunneloikki ja nyt meillä on kova tahto, että me tästä päästäisiin taas joku kuukausi ja me tehtäisiin semmoinen Jyrki ja Neponen ja kaveritaitojen jäljellä. Että se on vähän niin kuin sitä samaa niin kuin jatkoa sille tunteiden tunnistamiselle, niin sitten päästäisiin tästä tällaisesta yksilökeskeisestä maailmasta niin vähän tämmöiseen ehkä enemmän puhumaan kavereista ja siitä, että täällä on muitakin kuin minä. Mutta joo, mihin mä vastasin taas? No Neposestahan tämä kaikki. Se on mahtava tyyppi. Joo, siitä multa aina kysytään, että missä se Neponen on ja siitä se juttu yleensä lähtee. No missä se nyt on sitten? No Neponen on satumetsässä. Aivan. Joo, se on aina silloin kun ei tehdä töitä, niin sillä on 2 sellaista hyvää kaveria ja meillä on sellainen sopimus, että sen ei tarvitse täällä aikuisten maailmassa roikkua. Että se on semmoinen pikku ja larivaris ja niillä on ihan omat leikit. Aivan. Joo, no jos sallit, että vähän niin kuin NS me palataan tässä nyt niin kuin muistojen maailmaan tässä sen verran. Onko sulla niin jotain lemppari Pikkukakkosen ohjelmaa sun lapsuudesta? Pikkukakkosen ohjelmaa. Mä tykkäsin ihan hirveästi Dinojunasta. Siinä oli niin hyvää tunnarit. Se vieläkin välillä pyöri mun päässä. Joo, siis mulle on itselle kyllä jättänyt niin kuin lähtemättömän vaikutuksen ja muistijäljen, niin siis tää Pointsi, mitä vissiin säkin oot Jyrki ollut tekemässä. Joo, siis Kyllä. Joo, mä muistan, että mä oon mun vuotta nuoremman pikkuvelen kanssa, me ollaan ne aina katsottu ja me ollaan aina oltu tää limu, tää lisko ja sitten meidän lauantai lähti aina niinku sen mukaan liikkeelle, miten limu on pärjännyt. Et jos limu ei voittanut, niin piti koko päivä vähän sulatella sitä tappioa kyllä aina. Se oli siis ohjelma, mikä oli mun mielestä aikaansa edellä aika paljon, että kun tavallaan, jos olisi tänä päivänä voinut sen tehdä kaikilla näillä sovelluksilla, niin se tiedon kerääminen ja se käsittely ja analysoiminen ja se tuloksien niin kuin kääntäminen olisi ollut paljon helpompaa. Että kyllä siinä, mä muistan, kun mä oon siis itse laskenut päässä niitä asioita, että miten ja missä suhteessa pitää liikunta, uni ja ravinto saada. Niin kuin sähän keräsit niitä, Joonas, ja merkkasit ylös ja katsoit kerran viikossa, että miten sun hahmolles kävi, niin ajattele, miten helppoa se olisi tänä päivänä ollut. Mutta se oli hauskaa, että siellä oli siis viikoittain melkein 30 000 lasta merkkas verkkoon, siis nettiin, meni laittaa. Ja se on niinku, siinä oli niin iso se kynnys tehdä sitä, että se oli meille todella iso määrä, että per viikoittain. Mutta kiva kuulla, että se on koskettanut sua, mutta sä oot liikuntamiehiä ilmeisesti, niin
No näinkin vois sanoa Niin. enemmän tai vähemmän. Mäkin pelaan sählöä, niin kukin laskekoon se liikunnaksi tai urheiluksi haluamallaan tavalla. Niin. Ei, se on tänä päivänä No on kyllä salibändi on ollut kovaa kauhea duuni, touhua. että Mm. saadaan Se on joku kovaa lisko touhua. juoksemaan. Niin no, siis niin no. Joo. Se oli kova juttu. Se oli kiva juttu. Joo. No sen voin kyllä allekirjoittaa. Sä oot siis ollut myös näitä lastenohjelmia, kuten tästä kuultiin, niin ollut ihan tekemässä ja tuottamassa. Niin jos annat semmoisen lyhyen oppimäärän, että mikä tekee lastenohjelmasta hyvän lastenohjelman? No ensinnäkin kyllä se niinku kohderyhmä sidonnaisuus on se, että jos olisi sulla mikä tahansa sisältö, mitä sä lähdet tekemään, niin sunhan pitää niinku eka miettiä, että kenelle sä sitä teet, koska se on ihan niinku, se on ihan varma juttu, että se menee metsään, jos sä rupeat vaan tekemään niinku jotakin ja sä et yhtään mieti, kenelle sitä sä teet, koska ei semmoista niinku, no pikkuakkossa varsinkin, että ne kehityserothan on ihan valtavia tuommoisissa pienillä lapsilla, että jos me tehdään 3-vuotiaille tai 5- tai 7-vuotiaille, niin niillä on ihan erilaiset niin kuin intressit, mitä ne haluaa, että se on tosi tärkeä asia. Sitten tietenkin se sisältö, niin se on semmoinen, mitä se sanoo, semmoinen niin kuin hyvä miksaatio siitä, että siinä on jotain tuttua, siinä on jotain vähän jännittävää, siinä on jotain vähän viihdyttävää ja sitten siinä on niin kuin sillä piilotettuna se kaikki opettava juttu tai joku sellainen, mitä me halutaan viestiä tai jos me halutaan jostain niin kuin, kun me puhutaan, että sitä se opettaminen pitäisi niin kuin aina saada jotenkin hauskasti sinne piiloon, koska tämä ei ole mikään koululaisten ohjelma eikä semmoinen, että mä luulen, että semmoinen hyvä tapa piilotella asioita ja tehdä siitä semmoinen vähän niin kuin, ettei liikaa avaa, että se on vähän jännityksellinen, jännittävä omassa oikeassa suhteessaan. Niin mutta loppujen lopuksi sitten se voi kun sen tietäisi, niin mähän tekisin pelkkiä vaan suosikkiohjelmia. Tämä on niin kuin, taas tällainen kysymys, että en mä niin kuin tiedä oikeastaan loppujen lopuksi, mutta kyllä mä sanoisin, että kaikkein tärkeintä on tehdä se, että lähtee sitten kohderyhmästä miettimään, että kenelle tekee ja ottaa ne vähän niin kuin mukaan. Me kyllä tosi paljon tänä päivänä niin kuin me tavallaan testataan meidän ideoita ja käydään ihan siis kohderyhmän kanssa koulussa tai päiväkodissa ja katsotaan ja kuunnellaan ja sitten sitä kautta mennään. Että. Mutta sit kun mäkin olen niin tehnyt vaikka mitä ja niin, voi vitsi. Siinäpä ne nyt on. Joku kun sen keksii ton tommosen, että voisi sanoa, että tossa noi on, niin kyllä se sieltä tulee. Mutta kyllä mä sanoisin, että meillä on niinku aika, voisi niinku sanoa, että kireä se viitekehys, jos ajattelette, että meillä ei salita niinku minkäänlaista väkivaltaa eikä mäiskimistä, mikä on kuitenkin aika helppo tapa kerätä ne pojatkin siihen ruudun ääreen. Niin se on niinku luo semmoisen vähän tiukemman jutun siihen, että miten me voidaan niinku edes lähteä tekemään. Että kyllä niinku, jos vertaa kaupallisiin sisältöihin, niin vähän eri lähtökohdat, joo. No millaisena itse sä näet lastenohjelmien tulevaisuuden Suomessa? No kyllä mä sen näen hyvänä, että että suhteessa siihen, mitä niin kuin, tai ja siihen koko ajan, miten Yleisradio ylipäätänsä niin kuin panostaa ohjelmistoonsa, niin kyllähän meitä, niin kuin, kyllähän Pikku-Akkonen ja Ylen lastenohjelmat saa ihan hyvät resurssit. Ja jos ajattelette, kuinka paljon meillä sitä ohjelmistoa tulee, niin tuolla määrällisesti ihan niin kuin tavallaan todella hyvin. Sitten jos ajatellaan, että niitä sellaisia isoja asioita, että jos Yle ja Ylen lastenohjelmat ylipäätänsä on semmoinen iso palvelu, joka pitää sisällään ne ohjelmat. On sovellusta, on somea, on tapahtumia, on konsertteja, on kaikkea, niin voisi jo sanoa, että esimerkiksi, jos mä puhun nyt paljon Pikku-Kakkosta tietenkin, koska Ylen lastenohjelmat on myös niin kuin muutakin kuin Pikku-Kakkonen, mutta niin kuin, kyllähän Pikku-Kakkonen on niin kuin tavallaan jo noista kaikista niin kuin tavallaan palveluista ja sisällöistä niin hyvin paljon niin kuin ottanut haltuunsa. Ja sitten Suomessa mun mielestä Yle Areena on niinku, se on niinku tavallaan ihan ylivertainen, jos ajatellaan suoratoistopalveluita siinä mielessä, että kuinka paljon siellä on tavaraa. Mä en
halua puhua siitä, että miten se sieltä löydetään, kun se on niin valtava kaivo, että siellä on vaikka mitä. Mutta kyllä se niin kuin lapsille antaa, siellä on siis ihan älyttömästi lastenohjelmia. Ja tavallaan niin kuin itse voi mennä takuuseen siitä, että ne on kaikki kuitenkin sellaista ohjelmistoa, minkä takana voi seistä niin kuin rintarottingilla. Ja sitten, mitäs mä nyt tuohon sanoisin vielä, että kyllä mä niin kuin näen sen tosi positiivisesti. Meillä on todella hyviä tekijöitä, koko ajan tulee ja tulisi enemmänkin, mutta tietenkin resurssit on rajalliset. Ja sitten tietenkin meillä on niin kuin se hyvä puoli mun mielestä Pikku Kakkosessa ja ehkä Suomessakin, että kyllä me niin kuin käytetään tosi paljon, että jos me ollaan niin kuin sen lasten kulttuurin tavallaan niin kuin yksi myös edelläkävijä, niin me tehdään hyvin paljon niin kuin yhdessä kaikkien niin kuin, sanotaan, että ne bändit, jotka tekee sitä lasten musiikkia tai on näitä lasten teatteriesittäjiä, niin kyllä me pyritään niin kuin niiden kanssa hyvin paljon tekemään, että otetaan esiintyjä, otetaan muusikoita mukaan, tehdään paljon audioita, eli kyllä se aika laajaa. Kierretään ja tavataan lapsia ja kyllä se hyvä on. All right. Nostalgiapärinät. Hei, tähän väliin katsotaan meidän asiantuntijan kommentit lasten ohjelmista. Mä oon Kemppaisen Tiina ja mä oon töissä täällä Oulun yliopistolla oppimisen tuen ja hyvinvoinnin keskuksessa. Mun nimikin on suunnittelija, mikä ei kauheasti kerro, mutta oon siis opinto-ohjaajana. Mä oon opiskellut yliopistolla kasvatustieteitä ja sitten kasvatuspsykologiaa ja pikkasen yhteiskuntatieteitä. Hyviä lastenohjelmia on semmoiset, jotka ottaa huomioon sen lapsen kehitystason. Ihan että juoni, sanasto ja teemat on semmoisia, että ne sopii sen lapsen ikätasolle. Hyvät lastenohjelmat on myös silleen emotionaalisesti turvallisia, niin se ei ole liikaa jännitystä eikä pelottavia tilanteita. Sellaiset ohjelmat voi olla haitallisia, jossa on hyvin nopeita leikkauksia, kovia ääniä ja kirkkaita värejä. Ne voi kuormittaa hermostoa ja sitten sillä lailla niin kuin lyhentää keskittymiskykyä. Nykyajan lastenohjelmissa on varmaan sekä hyviä että huonoja, mutta näyttää, että semmoinen trendi on, että ne on hirmu nopeasti leikattuja. Ja se taas saattaa vaikuttaa siihen, että lapsilla keskittymiskyky lyhenee. Ne ei jaksa keskittyä kauhean semmoisiin niin kuin rauhallisiin ohjelmiin ja teemoihin. Mutta on toki hirmu hyviäkin ohjelmia olemassa. No erityisen hyviä, mitä niin kuin tulee hyvinkin mieleen, niin on Muumit. Sitten jostain tuolta 90-luvulta niin Vili Vilperi, Babarnorsu. Sitten Pikku Kakkosen ohjelmathan on aina ollut hirmu hyviä ja semmoisia niin kuin myös niin kuin pedagogisesti ajateltuja, että niissä on semmoinen turvallinen juontaja. Ja siellä on myös niin kuin erilaisia hahmoja, että ne välittää semmoista maailmankuvaa, että meitä on moneksi ja kaikki on arvokkaita. Ikärajat on tärkeä työkalu sekä niin kuin vanhemmille että vaikka päiväkotien henkilökunnalle, että ne kertoo, että onko se sisältö niissä lastenohjelmissa lapselle sopivaa, ettei se ole liian jännittävää tai kuormittavaa tai muuten haitallista. Ne kertoo siitä haitallisuuden riskistä ja huomioivat sitten esimerkiksi väkivallan määrän ja pelottavat teemat ja kielenkäyttöä ja tämmöistä. No jotkut vanhan ajan lastenohjelmat on kyllä ollut hirmu hurjia, esimerkiksi Hopeanuoli ja vaikka Prätkähiiret, niin onhan ne aika rajuja eikä sovi tosi pienille lapsille. Et esimerkiksi Prätkähiirissä on semmoinen vähän pahantahtoinen fiilis ja sitten ne hahmot on aika pelottavia. Ja sekin on aika nopeasti leikattu. Ja no Hopeanuolessa sitten, niin nehän on tosi pelottavia ne hahmot. Ja on semmoisen kuullut, että siitä on julkaistusta versiosta on leikattu Suomessa joitakin osioita pois. Ne on ollut liian pelottavia. Kyllä musta niin kuin lastenohjelmissa saa olla jännitystä ja actionia, että monet tykkää pienetkin lapset semmoista, että siinä on niin kuin jotakin jännää. Mutta niin siinä on joku raja, että ne ei mene semmoiseksi, että niillä menee yöunet ja ne silleen niin kuin jotenkin
aiheuttaa semmoisia pelkoja. No liiallinen viihteen kulutus, kyllä se voi heikentää sitä mielikuvituksen kehittymistä, jos se on pelkästään sitä viihteen katsomista. Että sehän on aika passiivista. Toki sieltä voi saada jotakin ideoita siihen niin kuin lapsen maailmaan, mutta se on aika passivoivaa. Että vapaalle leikille tulisi olla sitä aikaa ja tilaa. Jos se lapsi kuluttaa liikaa viihdettä ja vanhempi huomaa sen, niin voi sitten vaikka yrittää miettiä, että mitä muuta me voitaisiin tehdä, kun katsoo viihdettä. Et esimerkiksi niin mielikuvitustahan boostaa tosi paljon vaikka retkeily luonnossa. Et mennään vaikka lähimetsään retkelle ilman mitään erityistä ohjelmaa ja tekemistä. Et sitten jollakin pienellä tuuppaamisella niin lapsi kyllä hoksaa, että mitä siellä voi tehdä. Mulla tulee mieleen vielä semmoinen teema kuin tuotesijoittelu noissa lastenohjelmissa. Että jotkut lapset on niin kuin hirmu pieninä jo tosi niin kuin semmoisia bränditietoisia. Ja se on mun mielestä aika semmoinen vaarallinen maasto, että semmoinen brändäily niin kuin ei oikein kuulu lasten maailmaan, että siinä olisi niin kuin vanhemmilla ja miksei ohjelmien tekijöilläkin paljon tekemistä, että se ei niin kuin häiritsisi sitä brändäily ja tämmöinen tuotesijoittelu, niin eihän se varsinaisesti ole haitallista, mutta mun mielestä se ei kuulu siihen lapsen maailmaan. Että siinä niin kuin jotenkin se vie semmoista niin kuin lapsen maailmaa niin kuin enemmän sinne aikuisen maailman suuntaan. Että siinä on, minun mielestä siinä on ehkä vanhemmilla aika suuri vastuu myös siinä, että he tuo semmoista maailmankuvaa, että muutkin asiat kuin tuotteet on tärkeitä. No, kyllä tuommoisia niin kuin tuoteperheitähän on syntynyt aika pitkään niin kuin erilaisista lastenhahmoista, että muumit on ehkä kaikkein niin kuin semmoinen ensimmäinen, joka tulee mieleen, mutta sitten esimerkiksi My Little Pony ja tämmöiset, niin niistähän on niin kuin tehty tosi paljon kaupallisia niin kuin tuotteita. Kyllä sitä on ollut aina, mutta en mä tiedä. Ehkä se on lisääntynyt. Nostalgiapärinät. Tiina Kemppaisen kommentit kuultiin siinä. Siellä Jyrki mainittiin myöskin Pikku Kakkonen. Mutta jos mietitään ensin ihan päällisin puolin, niin yhdytkö Kemppaisen näihin kommentteihin? Joo, siis paljon varmaan ihan sitä sellaista, mitä voi allekirjoittaa. Oli siinä niin kuin paljon asiaa, jos aloittaa vaikka niistä tämän päivän ohjelmien tavallaan, niin kuin mitä se sanoi, että hyvät ja huonot puolet, niin ehkä tämä aika on, joku on mulle joskus sanonut, että 30 vuodessa niin aika on, niin kuin, miten sitä sanotaan, että 7 sekuntia niin kuin tiivistynyt meidän elämässä. Et jos ajatellaan, että ennen joku leikkaus saattoi kestää 7 sekuntia, me jaksettiin katsoa sen, niin tänä päivänä ne ei jaksa katsoa sitä kuin sekunnin. Niin se kertoo vähän siitä jotenkin, siitä katselmustottumuksistakin, että miten me katsellaan. No, jokainen meistä tietää, kun me mennään katselemaan somesta niitä kaiken maailman klippejä, niin ei siinä kauan mene, kun se sormi heilattaa ja tää oli tää. Niin ihan samalla tavalla me ollaan niin kuin annettu se kuva noille lapsille, että on jouduttu niin kuin lyhentämään, ettei ne niin kuin väsähdä ja lähde pois sen TV-äärestä. Että kyllä tätä on tutkittu tosi paljon mun mielestä, että ja just siihen lapsen kehitysikään niin kuin suhteutettuna, että kuinka kauan joku kuva pitää kestää. Se on niin kuin ihan varmasti niin kuin käyty monta kertaa läpi. Ja varmasti jos mennään noihin kaupallisiin puoliin, mihin tietenkin hän otti monta erilaista niin kuin näkökulmaa, niin siellä jos missä niin kuin mietitään todella tarkkaan niin kuin se, että koska se on business ja se on kaupallisuutta ja siihen liittyy nimenomaan ne brändäämiset ja sen brändäämisen huono puoli. Mä en näe, että brändääminen on niin kuin pelkästään huonoa. Että Pikku Kakkonen on erilainen brändi. Ja se brändi tarkoittaa meille sitä, että se on eheä kokonaisuus. Ja jos me halutaan tavoittaa ne lapset ihan joka puolella, että jos me puhutaan, että meillä on niin kuin se sisältö ja se palvelu, niin sitten me viedään se sama brändi, jotta se tunnistetaan. Olisi se sitten siellä niin kuin telkkarissa tai somessa tai tapahtumissa tai konserteissa tai se on siellä verkossa joku tai se on kotona joku juttu.
sehän on sitä brändäämistä, että se tavallaan niin kuin, se on vaan tuttu se tuote. Mutta sitten se huono puoli, mä ymmärrän sen todella hyvin, että jos siellä aletaan myymään kaikkea ihan älytöntä ja sitä tulee sitä tavaraa ja krääsää niin kuin ovista ja ikkunoista sinne, niin eihän siinä ole mitään järkeä. Että tietenkin tässä on niin kuin valtava iso ero, että jos me tehdään julkisen palvelun duunia tai sitten joku tekee sitä ihan bisneksessä, niin se bisneshän ei niin kuin periaatteessa anna sille mitään rajoja, vaan mitä hullumpi idea, mitä parempi tuote ja saadaan myytyä, niin totta kai ne tekee se. En mä tiedä, ohjaileeko niitä mikään. Sitten varmaan toi asia, niin kuin, jos mä muistan, yksi oli toi, että pelottava juttu, niin totta kai se on niin kuin lastenohjelmissa ollut aikaisemmin paljon löysempi, että siellä on voitu tehdä vaikka mitä, niin kuin mä sanoin, että on mäiskitty ja no, hyvin paljon semmoista pelottavaa sisältöä on ollut, mutta tänä päivänä kun on tultu tähän, niin on putsattu tosi tarkkaan se, että ja sitten me aina puhutaan siitä, että ohjelma voi olla jännittävää, mutta ei pelottavaa. Ja jos mennään niin kuin siihen pelottavuuteen, niin sitten se pitää aina purkaa. Eli koko toinen meidän pikkuakkosen ilta pikkuakkonen, mikä on juonnettu, niin sehän perustuu vähän semmoiseen, että me puhutaan, että se on semmoinen helminauha. Ja ne helmet on niitä ohjelmia. Ja ne helmien väliä aina, mikä sitoo niitä yhteen, on se juontajan tehtävä. Se juontajan tehtävä on aina niin kuin juontaa sisään ohjelmaa, antaa ne niin kuin se virittää jo hetkellisesti se lapsi siihen, että nyt tulee tällainen juttu, että ole valmis vastaanottamaan se. Sitten se lapsi kattelee sen ja sitten kun se tulee pois, niin taas se juontaja ottaa kiinni ja ehkä jotenkin kevyesti palaa asiaa. Ja jos se on ollut pelottava tai jännittävä, niin se vähän purkaa sitä. Mutta se idea on juuri se, että kun se ohjelma on katsottu ja ne kaikki helmet, niin lopuksi se on jopa suunniteltu niin, että siellä lopussa ei voi olla mitään jännittävää, vaan että siellä se sisältö on jo sellaista, että se ei enää jätä minkäänlaista sellaista niin kuin, tavallaan tunnetta päälle, että olisi vaikea niin kuin mennä eteenpäin. Mutta se on niin kuin mä sanoin, että tämä mun kollegani Anu, joka on myös Neponen, niin se on sitä hienovarasta duunia, mitä tehdään, kun mietitään, että miten se ohjelma niin kuin rakennetaan. Että meillä on tämmöinen ihan oma julkaisusuunnittelu ja julkaisupalvelu, että me itse saadaan onneksi niin kuin sijoitella ne ohjelmat ja tehdä ne meidän lähetykset. Et voidaan ottaa huomioon, mutta kyllä se paljon tuli sellaista ihan asiaa, niin kuin mä sanoisin, että joo. Niin ja tuosta onnistuneesta brändäyksestähän on esimerkki myös nämä meidän paidat, mitä meillä Jyrkin kanssa on. Mulla on vähän ulkopuolinen olo. Joo, mutta onko sä ilmeisesti tunnistit noita arvoja, mitä Kemppainen tuossa videolla sanoi, että samoja asioita just esimerkiksi näistä nopeista leikkauksista lähtien, niin ilmeisesti myös pikkuakkosessa on mietitty. Joo, siis nimenomaan se on se yksi asia, missä se aika on muuttunutkin, että yhteiskunnassa on kauhean kiire tehdä lyhyttä tuommoista niin kuin tavallaan leikkausrytmiä, niin kyllä me niin kuin enemmän ehkä istutaan editissä ja mietitään sitä sen pienen lapsen kannalta. Et, niin kuin mä ehkä tuohon jossain vaiheessa sanoinkin, että meillä jopa se niin kuin pikkuakkonen, joka on niin kuin alle kouluikäisille, että periaatteessa mehän ei tehdä 0–2-vuotiaille mitään, koska me ollaan katsottu, että sen ikäiset periaatteessa ei pitäisi katsoa mitään. Ja nyt kun tuli vielä nämä uudet THL ja MLL, siis Mannerheimin lastensuojeluliiton ohjeistukset niin kuin median käytöistä, niin se vielä enemmän niin kuin kertoo siitä, että noin pienille 0–2 ei mitään, ja sitten hän on tosi tiukkoja tänä päivänä, että millaista sisältöä me tehdään. Niin nämä kaikki ohjaa meitä mun mielestä siihen, että meillä ei tule sellaista niin kuin, että tehdään niin kuin tosi nopea leikkausrytmistä ja tällaista ohjelmista. Ja sitten mä sanoisin vielä tuohon, että mä näkisin, että tuo viihde on ehkä enemmän niin kuin sellainen tyylilaji jollekin jutulle. Et mä sanoisin, että meillä ei oikeastaan tehdä mitään, missä ei olisi jotain viestiä tai jotain havaintoa tästä maailmasta, että me haluttaisiin niin kuin tämä nyt tehdä jotenkin näkyväksi ja välittää se lapsille. Et me ei tehdä sellaista löysää, jos tarkoitetaan, että viihde on pelkkää niin kuin kakka- ja pieruviihdettä. Sekin on hauskaa välillä. Joo, se saa koko studion nauramaan kyllä täällä. Ja sitä pitää olla. Mutta sitten se ei saa olla, niinku se ei saa olla se, niinku se itse juttu, koska siinä ei ole mitään järkeä. Mutta se, että sä puet jonkun viihteen niin kuin
tavallaan niin kuin viihteen sanotaan mekkoon, niin eihän siinä oikeastaan mitään pahaa. Että se on vaan niin kuin yksi tapa, että piilottaa, niin kuin mä sanoin, että mieluummin piilottaa se viesti ja se opetuksellinen asia jotenkin sillä hauskasti, mutta kyllä mä oon samaa mieltä, että sit jos on jotain ihan, niin kuin, ihan tyhjäpäiväistä juttuja ja sä katsot sitä päivät pitkät, niin ei siinä ole mitään järkeä. Ja ihan samaa mieltä, vastuu on kuitenkin vanhemmissa, vastuu on meissä ja niin kuin, kyllä meidän arvot on kuitenkin aika niin kuin tarkat siinä, että kyllä meillä niin kuin lukee joka paikassa, että kuitenkin, että se pitäisi olla sellaista sisältöä, että se tasapainottaa sitä lasten kasvua, jotenkin sitä oman positiivisen minäkuvan ja sen maailmankuvan niin kuin tavallaan rakentamista. Että ei meillä nyt ihan mitä tahansa niin kuin hömppää mene läpi. Joo, toi on kyllä, Joo. kyllä, Joo. kyllä hyvin, hyvin kaunis ajatus, että kaikessa on niin kuin aina jonkinlainen ajatus taustalla, että ei ole mitään pelkkää tyhjää ohjelmaa ja täytettä Pikku Kakkosessa. No ei se, sanotaan, että meillä on kuitenkin niin vähäistä omaa ohjelma-aikaa ja tavallaan niin kuin mahdollisuus tehdä tietty määrä niillä meidän resursseilla, niin kyllä me joudutaan niin kuin miettimään, että meillä ei niin kuin ole liikaa resursseja tehdä ihan mitä vaan. Niin kyllä me tosi tarkkaan täällä mietitään, että mitä me tehdään jokainen vuosi. Ja sitten meillä on aika tarkkaan niin kuin sellainen, että katsotaan aina se pari vuotta eteenpäin, että mitkä on ne ilmiöt tai nimenomaan niin kuin mä sanoin, että havainnot tästä niin kuin yhteiskunnasta, että onko jotain sellaista, mitä meidän on niin kuin syytä nostaa esiin. Et jos ajattelee tänä päivänä, niin kyllähän niin kuin ympäristökasvatus on yksi sellainen asia, mikä pitää aika isostikin niin kuin huomioida. Ja sitten tulee semmoinen, että me aletaan miettiä, että miten me tehdään niin kuin ympäristökasvatusaiheisia ohjelmia lapsille, kun joskus on kuitenkin ajateltu niin päin, että eihän meidän tarvitse syyllistää lapsia tai ei meidän tarvitse laskea heidän hartioille mitään isoja niin kuin painolasteja jostain tämän maailman niin kuin haasteista. Niin tänä päivänä niin on jo päätetty ja on tehty semmoisia linjauksia ihan tuolla niin kuin Greenpeaceissa sun muualla, että ollaan esimerkiksi ympäristökasvatuksen puitteissa siinä tilanteessa, että lapsetkin jo pitäisi tietää, saattaa tietoiseksi kaikista siihen liittyvistä niin kuin ilmastonmuutoksista sun muista. Että se on aika rajua peliä, mutta ollaanko me nyt sitten siinä tilanteessa, että kun ei me aikuiset oikein siihen millään tavalla näköjään osata tehdä ja puuttua, niin otetaan nämä lapset mukaan. Tämä on, joo. Mihin mä vastasin? En mä enää tiedä. Tämä menee niin syvään päähän välillä. Että... Niin, mutta saa mennäkin. Joo. Mä mietin, että pitääkö niin kun lastenohjelmissa aina olla joku opetus, vai niin kun, miksi se ei voi olla pelkkää viihdettä ja sitä hömppää ja piervitsejä? Joo, onhan meilläkin huumoriohjelmia, että totta kai, että on sketsisarjoja ja sun muuta ollut, mutta mä just yritän miettiä, että onko niissä sitten kuitenkin jotain. Ja kyllä mä niin kuin väitän, että sketsiohjelmissakin kuitenkin kyllä siellä on varmaan niin kuin jotain sellaista niin kuin yhteisöllistä siellä taustalla, että hei, yhdessä nauretaan ja otetaan kuitenkin toinen toisemme huomioon. Ja vaikka siellä niin kuin nauretaan meidän omille virheillemme, sehän se hauskinta on, että niin kyllä se laina on taustalla jotain, että miksi me tehdään joku juttu. Että mun mielestä viihteessä niin kuin sinänsä, että se on viihdyttävää ja viihde on sitten vähän eri asia. Kyllä mä niin kuin näen, että se viihde on ehkä enemmän tehty niin kuin aikuisille kuin lapsille. Että puhutaan me vaikka, että se on viihdyttävää lastenohjelmaa, niin se pitää pienen eron siinä. Joo. Tuli tuosta humoristisesta sisällöstä, mihin otit äsken kiinni, niin kyllä niin kuin hyvin kirkkaasti mieleen. Mä en muista, miksi tätä osioa kutsuttiin, mutta tämmöinen, missä oli yllättäen teikäläinen ja Neponen ja sitten aina sä siinä jotain niin kuin leikilläs sekoilit ja sitten sen jälkeen Neponen kysyi, että Jyrki, mikä meni väärin? Mä muistan ainakin, että sä oot seissyt veneessä ilman pelastusliiviä varmaan jossain. Muistatko sä tämmöistä? Mä muistan hyvin, mutta se meni Joonas nyt sen verran väärin, että Neponen ei ollut vielä silloin. Eikö ollut? Siinä oli semmoinen pieni tyttö nimeltä Peppi, joka aina sanoi mun kanssa. Me tehtiin erilaisia juttuja ja sitten se aina, kun mä tein jotain väärin, sanoin, että älä ole Pelle. Että tää oli tää, että tuli suora palaute. Joo. Älä ole Pelle, mikä meni väärin. Ja tää oli just tällaista, että niinku,
tavallaan sehän on niin kuin vahvan viihteen ja hauskan tekemisen kautta, mutta siinä oli idea, että se lapsi siellä kotona olisi myös huomannut, että hei, nythän mä teen jotain, mikä on niin kuin tavallaan tämän valitsevan normiston suhteen väärin. Että mä saatoin kävellä hissiin sisään, kun hissi tuli, vaikka se oli täysi ihmisiä, tai mä nousin veneessä seisomaan, tai no, kaikkea tämmöistä. Ja siinä se idea kuitenkin oli se, että olihan siinä se pieni opettavainen ja tämmöinen niin kuin juttu, että huomaako se lapsi kanssa sen saman asian. Et vaikka se oli viihdettä tai tuommoinen viihteellinen juttu. Joo, mutta silloin ei ollut vielä Neponen. Aivan. No niin, assosioin se jotenkin varmaan vaan siihen ääneen sitten. Niin. Joo, ja näin, mutta aika usein yhdistetään, että kaikki muu menee pois ja se on vain Jyrki ja Neponen. Joo, kyllä. Joo, no vielä mikä vähän ehkä sivuaa myös aihetta, mitä käsiteltiin tuossa ton insertin aikana Kemppaisen johdolla, niin mitä sä ajattelet siitä, jos sä julkisilla paikoilla vaikka näet sellaista, että aikuiset työntää pienille lapsille vaikka joku iPadin käteen ja työntää sieltä vaikka tätä nykypäivän tätä Cocomelon ohjelmaa sieltä näytillä ainakin itselle se näyttäytyy jotenkin tosi pahalta ja laiskalta. Mitä sä siitä ajattelet? Se on todella surullista, koska jotenkin mehän niin kuin ulkoistetaan se meidän oma niin kuin roolimme vanhempina, jos me annetaan pädi käteen ja katso tosta koska kyllä mä niin kuin sanoisin, että tällä kun itse on kahden lapsen kanssa ja ne on nyt aikuisia ja jo miehiä, niin jälkeenpäin on aina kauhean niin kuin todeta, että voi vitsi, se aika meni nopeasti. Tekisi mieli mennä sanomaan, että hei, mietipä nyt, että kohta toi on aikuinen toi sun lapsesi ja sä oot vaan ulkoistanut asioita, että sä oot päässyt helpolla, että ota tosta mun puhelin ja katso tai se on surullista. Voisi sanoa sillä tavalla, että näen niitä paljon, mutta jos sä kysyt multa, että miten mä teen, niin en mä niihin puutu. Ei se ole mun tehtävä. Mä oon aina niin kuin miettinyt sitä, että kun sanotaan, että kenellä se vastuu siinä lapsen kasvattamisessa on, niin se ei ole kauhean yksioikoinen juttu, koska kumminkin yhteiskuntahan niin kuin jotenkin määrittelee aina sen niin kuin ajan kasvatusihanteet ja antaa. Esimerkiksi nyt, niin kuin mä sanoin jo tuossa, että mun mielestä tällä hetkellä meillä vallitsee ihan valtavasti tämmöinen niin kuin yksilökeskeinen minä niin kuin juttu. Niin se voi olla myös sitä, että yksi tapa on se, että kysytään, että mitä sä aina haluat. Että on tämmöinen, että siirretään sitä vähän tämmöisellä retorisella kysymyksellä, että minä vanhempana ajattelen, että mä pääsen helpommalla, kun mä kysyn tuolta, että hei, mitä sä haluat tehdä, ja jos se sanoo, että no mä voisin katsoa sitä, niin mä annan sen pädin sille ja se katsoo. Ja mä pääsen jotenkin siirtämään siitä ja saan sitä omaa aikaa. Niin se on valitettavaa, että sanoisin näin, että nauttikaa niistä hetkistä, kun ne lapset on pieniä ja olkaa niiden kanssa. Niin kuin toi asiantuntijakin sanoi, niin eihän mitään ihanempaa ole, kun lähtee tekemään sen lapsen kanssa jotain niin kuin kahdestaan. Että sehän on niin kuin valtava seikkailu tänä päivänä, kun vaan vittiin vetää ne kengät jalkaan takin päälle ja avaa sen oman ovensa siihen omaan pihansa. Ja lähtee tutkimaan, että hei, mikäs tämä mun lapsen niin kuin ympäristö on, ja antaa sen lapsen viedä. Mutta tämä on niin kuin vaikea juttu. En mä tiedä, ja noita näkee tosi paljon, että tuolla aamuruukissa, että lapset istuu autoissa ja niillä on ne pädit kädessä, kun niitä viedään kouluun. Että niitä niin kuin viedään autolla siihen tai viedään päiväkoteihin. Että kyllä mä muistan omasta, tämä on niin kuin taas tätä, että niin vanhaa aikaa, että silloin ennen vanhaa tehtiin nämä, mutta kyllä mä muistan, että ei mulle mitään. Ovi aukesi aamulla ja me koulusta, me päiväkotissa kävele sinne. Että se semmoinen ajatusmaailma tästä pelon yhteiskunnasta tänä päivänä on just se, että ihan kaikkia pelätään, että kun avaat oven, niin taivas putoo tai uskaltaako sitä lastansa laittaa niin kuin mihinkään meidän. Mä toivon, että ei kukaan ota tästä nokkiinsa, mutta jotenkin mä itse näen sen, että meillä on vähän semmoinen pelon yhteiskunta, mikä rajoittaa kauheasti sitä, mitä myös vanhemmat voi tehdä. Että pelätään laittaa vaikka se oma lapsi aamulla sinne liikenteeseen tai
kävelemään sinne päiväkotiin tai kouluun. No ehkä päiväkotiin nyt eikä tarvitse kävellä, mutta kouluun voisi kyllä kävellä ja tämmöisiä juttuja. Mutta mä oon jo vanha. Tänä päivänä mä puutuin asioihin. No, sanotaan kokenut. Ei, no niin. Mutta mä huomaan, että semmoinen tietynlainen elämänkokemus ja sitten ymmärrys siitä, että asioilla on oikeasti merkitys. Niin kyllä musta on tullut vähän sellainen, että kun mä näen, että joku niin kuin ei niin kuin piittaa mistään mitään, vaikka että se heittää sen roskan siihen, vaikka se roskis on lähellä, niin sit mä saatan jo sanoa. Saatan mennä sanomaan, että ihan oikeasti, että 2 metriä niin olisi osunut koriin, että kokeiletko uudestaan. Mutta tuohon kysymykseen, että mitä mieltä mä oon niistä, kun ne käyttelee niitä, niin se on surullista ja sanoisin vaan, että olkaa enemmän lastenne kanssa, että se on aika nopeasti ohimenevä hetki. Niin kuin en mä halua alkaa suolaamaan niitä vanhempiakaan, koska mun mielestä yhteiskunta on se, joka määrittelee aina, että mikä on se oikea niin kuin kasvatustapa ja se, että annetaan ne ihanteet, että millainen se lapsen pitää olla. Ja nyt valitettavasti se alkaa olla vähän semmoista, että nyt pitäisi olla juuri tämä, että ajatellaan, että lapsen pitäisi olla hyvin itsenäinen ja hyvin pienenä ja semmoinen selviytyjä. Ja siltä kysytään just tämmöisiä kysymyksiä, mitä sä haluat tänään tehdä tai mitä sä haluat syödä tai mitä siis sehän kuulostaa niin kuin ihan, anteeksi nyt tämä tulee paatoksena, mutta se kuulostaa niin kuin tyhmältä, koska vanhempien tehtävä on kuitenkin oikeasti laittaa ja päättää ne asiat silloin, kun ne lapset on vielä pieniä. Ja mä väitän, että näin niistä lapsista tulee vielä enemmän niin kuin itsenäisiä ja omavaraisempia, ja kun se menee näin päin. Kiitos Jyrki, kiitos kuuntelijat, katsojat, kiitos Joonas. Niin, kyllä, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos itsellesi. Kiitos itsellesi. Joo, on tullut tosiaan aika lopetella. Jyrki, jos vielä nopeita loppusanoja voidaan sulta pyytää, niin minkälaisia terveisiä lähettäisit nyt lapsille ja lapsiperheille? Pitäkää huolta toisistanne ja tehkää asioita yhdessä ja nauttikaa siitä ja rakastakaa toisianne. Oi kuinka Siinäpä kaunista. se. Oi kuinka kaunista. No niin, Nostalgiapärinen ensimmäinen jakso päättyy näihin kuviin ja tunnelmiin. Kiitos paljon ja jatketaan seuraavassa jaksossa. Terve.